Joo, me ollaan Unelmista tottassa seurattu Pipsa ja Laurin vaiheita ja musta vähän tuntuu, että nää elää nyt semmoista unohtumatonta kesää. No niin, osukkaa niin naulan kantaa, jotta. Niin, moro vaan. Moro taas ja moro vaan kaikille katsojille. Mikäs nyt on sitten homman nimi? No kerro sä nyt, kuinka toi lähti niin kuin se idea. Niin, no se lähti sillä että me oltiin tuo Pyynikin näkötornilla, munkkikahveella. Ja siellä oli sitten moottoripyörän kokoontumisajo. Ja Late siihen katos sanoi, että sen mielestä jokaisen miehen... Lauri. No Lauri, se on aina niin herkkänä, kun ollaan johonkin menossa. Lauri sanoi siihen, että jokaisen miehen pitäisikö kerran elämässään saada oma pyörä. Vähän siihen, että ei kun hankitaan semmonen. No oikeesti se meni sillain, että niin noin, kun meillä oli se vene ja sehän oli se moottori, oli vähän alitehoinen siinä, niin mä myin sen veneen ja otin sitten vielä 150 tonnia siihen lainaan, niin saatiin sitten ja myytiin kaikki irtain tavara ja kaikki mankat ja stereot ja kaikki semmoset, niin älä nyt toistele. Niin sitten saatiin tää pyörä. Niin. Teillä on nyt tää sitten ja tuntuuko, että tässä ne unelmat sitten oikein niin kuin löytää sen kiteytyksen? Kyllä meillä on tarkoitus nyt tällä sitten ajaa semmonen 7000 kilometriä, että tässä on vaan semmonen juttu, että kun tuolla on ristiselkä tuolla muijalla niin kipeä, niin se silloin välilevy puolistunut, niin se hommattiin toinen peräkärry, missä se saa nukkua sitten koko matkan. Niin... Nyt se Late kyllä vaan lähettelee, kun se sanoi mulle, että se haluaa ajaa ihan rauhassa, niin sit me yhdessä sovittiin, että mä menen tänne. Niin. On sekin kyllä totta. Katos vaan, no niin, jaha. Mikähän kiva olla, kun ei se Late mitään... Mennyt sinne jo! Mitkäs on Pipsa sun mietteet nyt sitten ennen matkaa? No hyvät, mulla on mietteet, niin. Mikä nyt? No niin, sinne Pipsa sitten ja Lauri ottaa sinne sitten... se hurahti. Niin, Lauri ottaa tästä oikein niin kuin kunnon töräytykset ja 7000 kilometriä on sitten edessäpäin. Oikein, Lauri. Hyvää matkaa kaikille. Nimenomaan näin. Jaa, no. Tässä ei nyt kuule Pipsa. Mun täytyy... Mitäs täällä nyt tapahtuu, niin? Kato, siinä ilmeisesti se vetolaitteen niin tekniset järjestelmät on... Jättikö se äijä mut nyt tähän vai? Mitkä sulla nyt on mietteet? No mitkä tässä nyt voi mietteet olla? Mua ei saa kuvata! Kansi kiinni! Pärjääksää nyt siellä sitten? Näin. Unelmista tottassa mennään Pipsa ja Lauri murheitten mukana. Oikein sydämelliset toivotetaan Turuille ja tuntemattomille.